Mä teen täällä vaan iso heikko. Jos mä onnistun, mä ennistun. Jos ei olisi oikeesti pitänyt tulla tänne ja ruveta tekemään jotain tekniikkaa. Sillä ei ole mitään tekniikkaa. Sehän on kuumeessa. Se on jotain paksusta. Ois pakko ruveta liikkua sitä akulaakkuista tyyliin. Sitten mä vedän jalkaloittua joka kohtaa. Se liikkuu tosi niistä. Siis se on ihan kamala katsoa se matseja. Niin. Niin siis se on oikeesti Aleksi sanoi, että silläkin oli ongelmia, kun se tuomari sanoi, että pysy pois alta. Mikä on varmaan edes sanottu. Ei siitä oikein tiedä, mihin suuntaan se lähtee. Mut sen yritykset on sentään semmosia, että ne ei lähde johonkin ihan outoon. Mietin, kun se tekis vielä semmosia jotain kunnon kierähtäviä jokotomareita. Ei se pystyis yhtään tietää, mihin se lähtee. Mä olen kerran voittanut. Mä oon kerran hävinnyt siis aina matsia. DS kaikki. Mä haluaisin otella tota vastaan. Jotakin on Tampereen jotain. Toi ketä käy kesken katsoa tota. Mitkä halus? Se on niin paska. Ootko sä voittanut sitä? Kyllä se on vitun melu. Vittu made in China Suomessa. Mitenkään ilmeisesti selkeästi mitä näin. Ei mun mielestä. Et halua. Mä varmaankin ei saa mun jalan jumia. Kaikkein suuri virhe mitä ne tekee, kun ne yrittää heittää harait, nostaa sen jalan tuohon lantioon. Ei ketään voi lentää. Voi, jos se osaa tehdä heittoa. Niin siihen tarvitsee saatanamoisen vedon. Niin, ja voimaa. Niin kuin se Assi, se on oikeesti se favoreita Assi kyllä. Mä oon varmaan hienoa, että ikinä livenä heittää. Se Simola vai? Ai mikä se nimi on? Näyttää. Mikä se heitä nimi on? Sehän vaan mä menen se koulesta. Sitten mä vetän ihan hullusti jalan tuohon noin. Ja sit vetän siitä ylisä. Onko se Assin kulma vai? Joo, se oli ihan vitu hullu. Mä pyörähtää ja heittää sen tässä kanssa. Mennään syömään sieltä uimaan. Tää on 4-5. Varmaan ne on loppuun. Sanoisiko toi Julia ei lähde? Vittu. I think he's watching something. Ei se kyllä tuolla. Jos se ei lähde, niin mistä voi olla? Kun ei se näy tuolla, missä Julia näin. Mitä penki alkaa? Ottelemaan Hulkka ja Milosevic Tempo. Ja Valtameren kantottelu voitti Johanna ottelemaan Noora Jokinen ja Arito Kirkko.
Tammela yksi ottelu voitto